Ja näin ensimmäisellä liikkeelle naisten 4x100 ainopunkkinen JKU vetää erittäin hyvin tuossa radalla 3. Hyvin menee myöskin rataa 5. Veitsiluodon kisavaikkojen Veera Pudas. Ja nyt tuli parempi vaihto kuin alkuerissä. Hanna-Maari Latvala vetää takasuoraan. JKU johtaa. Miten menee sitten Latvala ja Kortetmaa? Vaihto menee hyvin. Ei aivan natti vaihto, mutta hyvin menee. Kortetmaa, joka on erittäin hyvä kolmen juoksija, on 200 metrin spesialisti. Tuo Kapuan Nesin lähtee, mutta miten käy? Meinasi mennä vaihto pitkäksi, mutta Nesin saa kuitenkin Kapuan ristillä tultuun tuo vaihto. JKU tulee kohti mallia, noin vasta Nesin ahdettaa. Ja mikä on aika? 44.67, ei aivan yhtä kovaa kuin alkuerissä. Sitten joukkue numero 3, Helsingfors IFK, ottaa hopeaa. Ja nyt sitten katsotaan nuo vaihto.